Nyt me huolehditaan siitä, että me ei päästä yhtään maaliin. Me ei tarvitse enää tehdä yhtään. Oma pää pysyy nyt puhtaana. Voidaanhan me lisätä? Voidaan tehdä, mutta se on tärkeintä, että omi ei mene enää yhtään. Meillä on 4 maalia. Loppuun painetaan. Joka kerta kun menetään pallon alle kohti omaa maalia. Lujaa. Jokainen rea. Sanoja vaan. Olli tulee kärkeen. Luka tulee. Sama paikka. Painetaan 120 lisää jälkeen. Nyt rutistetaan vielä. Ei mene yhtään. Ei vielä! 3. YKK. Ilves! Hyvä Ilves! Hyvä maalin tehty. Ville, jos haluatte katsoa, niin menkää laidan toiselle puolelle. Hyvä pää! Joo! Koko ajan! Hyvä pää! Aloitetaan E10-ikäluokasta ja mennään siten, että Rins Vihreä tulee tähän. Sen jälkeen FM Vilnius toho. Jäpsi, anteeksi, ei Vilnius kun VJS. Ols. Miten tää meni? Olssi joo. Olssi toho, VJS ja sen jälkeen Ilves. Sitten palkintojen jakajana toimii näissä ikäryhmissä TPS-edustuksen pelaaja Toni Kolehmainen, joka on tässä mun vierelläni. Morjesta Toni kaikille. Kultamitalit Kaura Cup 2011 menee Tampereelle Ilves. No niin, ja raikuvat aplodit. No niin, ja tsemppari valitaan myös tietysti Ilves joukkueesta ja tsemppari on Janne-Pekka Laine, numero 17.
kapteeni tulee hakea pokaalin Tonilta. Ota. Toni ja Toni, tuo se tohon, tuo se eteen. Tuo siihen. Kiitoksia Ilves.